paremmin. Toiselta puolelta, sieltä takaa. Hyvä. Noniin. Ne koko tehtävä. Noin, hyvä. Hyvä. Noniin. Sitten Janna menee toiselle puolelle ja Aino aloittaa jo pesemään. Laita koko pullo siitä. Oi. Hyvä. Ja sitten alat sillä punaisella hieromaan sitä. Oi, hyvä. Kato voimaa. Kato, muuten se ei lähde. Hyvä. Just on. Hyvä. Niin kuin huomaat, niin ei sitä satu. Se pitää vaan käyttää voimaa, että me saadaan puhtaaksi. Huomaatko, miten likaista sitä? Niin onkin. Kyllä täytyy joskus Sonninkin pestä päästä pesuun. Toinen lehmä tuli sille, voi sinua rauha. Ella. Noniin, mamma pitää. Eri värinen. Näettekö te? Ihan eri värinen. Aiku hieno. Pitäis lähteä. Tuota Helokki-shampoota ja peset sen hännän. Jätä se letku vaikka tohon siksi aikaa. Tai ihan mihin vaan. Oikein. Ei haittaa. Kyllä. Muista Janna ottaa tää. Tää on tosi liikaa. Siihen voi laittaa myös vähän tuota Helokki-shampoa. Tosta otat ite. Aino pesee nyt hännän. Otat vaan ensin kiinni siitä. Joo. Kyllä sä nyt menet sit. Ilmari, tuossa vähän tänne. Tuo lettu vielä, että se ei nyt teikään. Mikäköhän se lekaa pesee? Kyllä varmaan. Oi ku kyltti Ilmari. Kyltti voi. Kyllä ne tarvitsi harjaa. Noin. Pääpestä. Niin. Hyvä poika, niin hyvä poika. Oi. Oi. Mä oon siltä, että joo, tosi noloa. Ei kun se on silleen. Metsäskaa vaan. Hyvä poika. Oi se hyvä poika. Noin. Noin ja noin. Tää tau meni vähän huhtuu. Mutta Ilmari ei se tekää. Joo. Tää on viimeinen Ilmari, sit on valmis. Muna ja huiputkin. Sonnin kesäpesu. Siinä. Kato, nyt se ei käy kämmin. Aiku. Ai. Joo. Kiva kun kävit. Hei. Ai kuka on hieno poika. Joo, kyllä. Missä se Harja on? Miten voi olla noin hieno poika?